näytti jotenkin, että siinä oli jokinlainen idea, että miten sitä tullaan pois, että miehet tiesi minne liikkua. Heikkilä laukoo ja laukoo pallon maaliin viivasta, karmea kantti sinne tolpan juureen. Joo. Sieltä kulmavaparista tiputus viivaan, äkillinen laukaus ja pallohan painuu niin kuin myyrä sinne alapönttöön. Ihan mallikasta hyökkäyspeliä nähdään nyt molemmilta ja sieltä pistää numero 22 Heikki Iiskola. Oliko Helsteinin heitosta? Oli kyllä. Oli joo Helsteinin heitosta, että oli kyllä harmittava takaiskunut, että siinä pelasi SPV 1, loi kolme hyvää maalipaikkaa tuollaisen pidemmän hyökkäyksen kautta. Ja Santaselle ja sieltä tapahtuu harmillinen näppäilyvirhe ja numero 22 Heikki Iiskola toinen maali tälle päivään. Tuommoinen stiplu ihan omassa päässä, että noita joskus sattuu, mutta monesti näkyy karusti taululla. Keskustasta tuohon väliin ja sieltä sieltä. Kyllä se vaan laittaa sen pallon tupiin paikasta, eli alivoimalla kukkupallo toiseen päähän. Siellä on Kainulaisen rinta ja niin, on kuullut sun sanottava joskus, että ei liian käyrää voi ollakaan. Ei todellakaan. Mutta liian suora voi olla. Kyllä. Haakanen löytää Haukkala ja Haukkala sieltä. Sen verran on tilaa ja vielä viime kaudella Haukkala pelasi sentterin paikalla ja nyt on aseteltu tuonne oikeaan laitaan. Mitä mieltä? Onko oikeassa paikassa? Joo, kyllä Haukkala on luontaisesti ehkä enemmän laituria. Sen on näissä harkkapeleissäkin huomannut, että mies saa itsestään vielä enemmän irti tuolla. Ja aika ilmeinen hänä tuo syöttö sitten oli. Kyllä. Järvikangas hakee pitkään syvälle asti. Mutta jää katkoon, mutta jatkopallo sitten Sami Koskella. Paikka laittaa sen sinne alakulmaan. Se on se tuttu. Ei krokilasi, mutta puolen litran limpparipullon kolkunen taisi olla sinne alakulmaan. Joo, Sami aloittaa taas kyllä tehokkaasti tämän kauden. Että viime kaudella täällä IKH:lla niin teki 0+4 ekaan peliin ihan vain vihkaa. Ja nyt on miehellä 1+1 taas, että Sami on taas 40 pisteen vauhissa. Joo, sinne Santanen käy vielä kopauttaa olkapäälle liukkoista, että hyvä koppi. Että häneltä vähän huono peitti. Oilers tekee maalin. Nyt täytyy ihan katsoa hidastus, että mitä ihmettä siellä taas tapahtuu. Se oli taas tähän peliin hyvin kuvaava tuommoinen yksittäinen pallonmenetys, mistä sitten pääsee Kainulain aika hyvästä paikkaa kaksi kertaa lyömään palloa. Joo. Siellä on nyt Lillason yksi. Läpi ja Lillas laittaa pallon maaliin. Oliko Liukkoselta? Kyllä se oli Liukkonen, joka heitti Lillaksen läpi sieltä. Nostin oikein miehen ennen peliä esiin ja puhui hänen heittokädestään. Nyt katsotaan tämä. Hieno. Liukkonen voi antaa mulle tuosta puolisyöttöpistettä. Joo, täältä. Juuri näin. Iiskola tolpalta hyvää rystytiputusta maalin eteen, mutta ei löydä. Kova kontakti päädyssä Hakasta vastaan, ei vaparia ja yksi poikittainen syöttö sieltä ja tietenkin kun yksi mies puuttuu sieltä, niin tuo poikkarikin aukeaa sieltä vähän isommin. Enemmänkin ehkä se, että sitten sinne jäätiin ehkä vähän makoilemaan, että niin, no, niin, ymmärrettävää niin. Tietysti jos tilanteessa oli rike, mutta Koski hakee läpi, ei mene, hakee toisen, Karjanlahti, paikka olisi Haukkala, laukoo, Kainulainen peittää sen Karjanlahtiin. Pallo Iiskolalle ja sieltä pallo tyhjiin, tilanne 4-6 sekuntia jäljellä, Oilers voittaa pelin.